No niin, se on taas minä tässä näin. Minä ihan itse, kattokaa. Minä olen tässä näin, Karavanmäen. Niin, semmoista, että osaisiko joku mulle sanoa, että miten tää niinku toimii tää hommeli tässä YouTubessa, että jos niinku rupeaa oikeasti niinku tekemään jotain videoita tänne ja sitten niinku haluaisi niinku tulla tämmöiseksi somevaikuttajaksi sun muuksi, kato tämmöiseksi perkeleen merkkihenkilöksi, että pääsis oikein tonne julkisuuteen, kato, niin miten tää homma pelittää? Mulla ei ole hevon vitu hajuukaan tämmöisestä asiasta, mutta mä vaan teen näitä videoita tänne näin. Aina silloin tällöin kun muistan, kun juolahtaa mieleen. Kännipässä yleensä. No kyllä joskus selvinpäinkin kyllä. Ihan voin olla selvinpäinkin. Esimerkiksi huomenna tai ylihuomenna tai jonain päivänä tässä näin, kun mä lähden katsastaa tätä autoa, kato, niin mä voisin tehdä siitäkin video, että näette sitten, että miten tämmöinen auto katsastetaan. Jos haluatte nähdä. Mut kertokas mulle, että miten tää niinku tää pelittää tää jutska. Niin. Ja ihmiset väittää, että ne tienaa oikeesti nää rahaakin jotenkin. Mut mä en kyllä ymmärrä, miten ne tienaa näillä rahaa näillä hommilla. Mutta ilmeisesti pitää olla seuraajia hirveästi, eli pitää niinku se, missä se lukee se subscripts jotakin, semmoista englanninkielinen semmonen joku ihme jutska, niin siitä pitää jokaisen painaa, eli niin kuin tilaa tämän kanavan. Semmoinen juttu pitäisi olla. Eli jokaiselle jumalauta, jos ette paina siitä nappulaa, niin älkää katselko tätä kanavaa ikinä, koskaan, milloinkaan. Täällä on kielenkäyttö on vähän tämmöistä, että tää ei ole lapsille sallittua välttämättä ollenkaan ja sun muuta, niin älkää ihmeessä painako siitä nappulasta, jos ette halua katsella. Niin, ihan oikeesti, kattokaa. Mulla on tossa hirveä arpi tossakin. Kauhea arpi. Arvatko mistä tuli muuten päänuppi? Ei se näyttäisi kamerassa. Vähän se näkyy kiiltää siellä. Pikkusen kiiltää tuommoinen 5 senttiä. Mulla on monta muutakin arpea tuolla päänupissa, kun joskus on tullut vähän riehottua nuorempana tuolla joskus maailmalla, mutta no niin. Semmoista, niin. Mutta kertokaa. Tai olkaa kertokaa. Kyllä mä nyt itekin se löydän, miten se homma toimii, mutta se on vaan siitä kiinni, että kiinnostaako meikäläisen videot? Ei kiinnosta, ei varmaan kiinnosta. Mä oon vähän tämmönen tyhmä jätkä. Mä vaan makaan täällä vittu ja raavon turpaani. Tyhmiä juttuja. Aivan tyhmiä juttuja. Voisin keittää kahvitkin ja juotais kahvit tässä näin yhdessä oikein. Mutta mä en tiedä, saisin mä laitettua tän puhelimen jotenkin. No saisinhan mä sen tohon laitettua tietysti, että joo, saisin kyllä. Voisin näyttää teille, miten käytetään kahvea täällä näin ja kaikki. Mut näin ilta myöhällä, katsokko, nytkin kello on vissiin jotain, mitähän lienee onkin jo. En tiedä, ootas nyt katsotaan. No se vittu jo 1 yöllä. 1 yöllä, niin mulla on kun pari pientä lamppua päällä tässä näin, niin ei täällä näe mitään, mutta päiväsaikaa niin näkee hyvin kyllä. Niin, no voisin mä teille esitellä, mutta katsotaan nyt. Se on moro.